Muumi-animaatio on olemassaolonsa velkaa Alfredille, jota tehtiin jo ennen 90-lukua. Alfred on siitä ainutlaatuinen sarja, että hahmot vanhenee sarjan edetessä, vaikka Mauri Myyrä pysyy koko ajan samanlaisena, vaikka minkä ikäinen se on jo siinä alussa. Mut kaikki tietääkin jo sen, että Vesimaan kuningaskunta muuttuu tasavallaksi ja hänen majesteettinsa leijona mieli vetäytyy eläkkeelle, kun siis videopelit ovat kiinnostaneet jo pienestä pitäen. Siis ihan oikeesti, vaikka vaikuttaisi siltä, että Vesimaa on jostain 50-luvulta, 40-luvulta, niin siinäkin löytyy heti alussa semmonen arcade-peli viittaus tai joku semmonen. Kuten myöskin Korppi, jonka kohtalo on viittaus Adolf Hitleriin. Mut onko sitten tässä sarjassa muutakin mainittavaa? Kyllä vain. Mustat ankat, apartheidia, arabimaiden konfliktit, valaanpyyntiä ja sitten totta kai se kliseinen Atlantis. Siinä on siis ihan kaikkea mahdollista pakattuna 52 jaksoon, mikä kyllä kieltämättä takaa sen, että katsojalle ei tule tylsää. Ai niin, ja sitten vielä se kilpikonnasaari, jota mä en tähän kässäriin laittanut. Ja siitä huolimatta tää sarja muodostaa ihan selkeän semmosen kokonaiskaavan näiden väliselkkausten takana. Semmosia kasuaaleja yksittäisjaksoja, mitkä ei liity mihinkään jatkoketjuun, niin niitä on melkein jopa vähemmän kuin Muumeissa. Pyydän anteeksi, jos tuolta kuuluu lintujen laulua, mutta täällä on niin kuuma, että mun piti ruveta tuulettamaan. Tähän väliin on pakko muistella semmoista STP:tä, missä Muumipeikko sylkäisee Alfredin pois Alfredin omasta otsikkonäkymästä. Ja sitten myöhemmin Alfred tulee Muumitalosta sisään joku käsisilkkeri kädessä kostamaan Muumipeikolle. Vähän niinku osoituksena siitä, että ilman Alfred J. Kvakkia ei olisi Muumi-animaatiotakaan. Sikäli kun mä tiedän, niin Muumeista poiketen Alfredin Yle-duppia ei olisi vielä uusittu. Ylen dupissa on ainakin 3 näyttelijää, jotka olivat myös Villy Foggissa. Myöskin Muumipeikon Rabbe Smedlund on sarjassa, mutta hän ei esitä Alfredia. Sen sijaan Muumipeikon ääni esittelee Rupertia, sitä, joka on koko sarjan ajan siinä linnan hovissa kuninkaan ohella. Ja sikäli kun mitä mä oon tunnistanut tai kuullut, niin Rabbe näyttelee myöskin tätä Iiriksen pikkuveljeä Tomia. Salkkarien Sepon ja Rabben äänet on kyllä äänialaltaan aika samanlaisia. Mutta tarkalla korvalla oikeastaan huomaa, että Rabben ääni on pikkasen silleen käheämpi tai jotain sinne päin. Mut koska Alfredin aikaan Muumit olivat jo aika isossa suosiossa, niin hyvin usein samankaltaisia ääniä sekoitetaan Muumipeikkoon. Joidenkin mielestä Hopeanuolikin kuulostaa Muumipeikolta niissä Golden Voicein duppauksissa. Vaikkakin Hopeanuolta näytteli semmonen tyyppi, joka Ankronikan aiemmissa dupeissa näytteli Pelle Pelotonta. Mut mun tietääkseni tän Mauri Myyrän ääntä ei oo... Mä en oo kuullut sitä missään muussa lastensarjassa. Se oli semmonen tyyppi kuin Martti Tjokkinen, joka kuoli jo vuonna 96. Hyvä äänivalinta se kieltämättä silti oli näihin kuninkaisiin ja kaikkiin muihin tämmösiin vähän matala-äänisiä vanhahtavan kuuloisiin hahmoihin. Sillä oli kyllä ihan semmonen omanlaisensa soundi, sitä ei oikein pysty korvaamaan millään. Alfredin teknistä tuotantotietoa ei ole kyllä samassa määrin saatavilla kuin Muumeissa. Mut se tiedetään, että Alfredin hahmon ja tarinan loi semmonen tyyppi kuin Herman van Veen, joka muuten myös lauloi sarjalle saksan ja hollanninkieliset tunnarit. Siinä missä Muumit on saaneet alkunsa Tuuven kirjoista, niin Alfred oikeastaan alkoi teatterinäytelmästä, josta kaikesta päätellen on tosi hankalaa saada mitään tarkempia tietoja ilman, että osaa hollantia. Mut silti kokonaistuotantokuvio oli samantapainen kuin Muumeissa. Elikkä kun Muumien tuotannossa oli mukana Yleisradio Suomesta, niin Alfredia oli myös tuottamassa tää Hollannin yleisradioyhtiö Vara. Ja animointipuolella Dennis Livsonin Telescreen. Vaikka mä nyt Muumi-jaksossa jätin mainitsematta sen, että tuotannollisesti se sarja koostuu itse asiassa 2 sarjasta, niin Alfred on paljon selkeämmin jaettu 2 tuotantokauteen, jotka koostuu kukin 26 jaksosta. Ja siihen nähden, että Alfred ei ole samalla tavalla suomalainen juttu niin kuin Muumit, niin Yle on ihan kiitettävän hyvin hoitanut senkin duppauksen. Ohjaajana oli tässäkin käsittääkseni se Jertta Ratia-Kähönen, jonka kädenjälkeä oli myöskin Muumien ohjaus. Musiikkipuoli tässä sarjassa on siitä jännä, että siitä on oikeastaan vastannut 4 henkeä, jotka on mainittuna tässä.
Mutta mun mielestä Alfredia voisi nykyään luokitella niin, että se vähän venyttelee näitä sallivuuden rajoja. Alfredin vanhemmat ja sisarukset jää heti toisessa jaksossa auton alle. Ja sekin, mitä siitä näytetään katsojalle, on lentävä kenkä punaisella taustalla. Kyllä siinä Maurille on vähän kova paikka selittää Alfredille, että sun vanhemmat jäi just auton alle. Eikä siinä vielä kaikki. Alfredilla ei ole aluksi edes kavereita, koska sen isä on myyrä. Ja korppikin vittuilee sille koko ajan. Ja kaiken tämän lisäksi, se joutuu vankilaan! Se joutuu vankilaan syytettynä jalokiven pöllimisestä, vaikka se ei sitä pöllinny. Sitten se joutuu taas laivassa vankilaan. Ja sitten taas vankilaan, kun korppi nousee valtaan. Ja sitten taas vankilaan kaksoismaassa. Ja sitten vankilaan vielä arabimaissa. Siis mikä vitun vankilafetissi näillä sarjan tekijöillä on ollut? Alku- ja lopputunnarit on kyllä kans ihmeellisesti hoidettu Suomessa. Semmonen pikkulapsikuoro, joka ei pysy taimissa ja joka on miksattu paskasti siihen taustaan. Se laulu laitetaan niin kovalle, että siitä taustasta ei oikeesti kuuluisi mitään niin, että siitä katoaisi se alkuperäinen tunnelma. Ja samaan aikaan mun laulutekeleet haukutaan lyttyyn. Menkää vittu paskalle, saatanan tekopyhät kusipäät. Mauri on kans semmonen hahmo, että sillä on suurimman osa aikaa silmät kiinni. Ja sit aina kun tapahtuu jotain tosi ihmeellistä, niin sitten ne silmät aukeaa. Ja sit siinä alussa Alfredin kaverina on semmonen Olli-niminen lintu, jolla on suomen kielessä tyypillinen korkea naisääni, mutta joka enkkudupissa yllättäen kuulostaa aikuiselta mieheltä, vaikka se on pikkulapsi. Alfredin äänivalinta on muuten Suomessa hyvä, mutta kyllä se on varmaan Sepollekin ollut vähän noloa näytellä ankkavauvaa. Mutta kuten Muumien ekassa kaudessa, niin Alfred-sarjakin on pystytty kiteyttämään semmoisen kunnon isompaan kaavaan. Loppujaksokin on siitä semmoinen eeppinen lopetus, että ensin meinaa katketa välit Iirikseen, sitten tulee vielä viimeinen kommellus Korpin kanssa, jonka jälkeen Alfredilla on vielä synttärit, jossa kaikki sen koko sarjassa tapaamat tyypit ovat sulloutuneet sen pieneen kämppään. Ja toisin kuin meillä Suomessa Muumien suhteen, missä meillä oli näitä Törnruusin mitäliä-teoksia, niin Alfredista on saatavana hollanniksi laulettuja versioita niistä biiseistä, joita kuulee siinä sarjassakin. Senpä takia kannattaa säveltäjät ottaa aina kotimaalta, eikä vaan luottaa ulkomaalaisiin. Ja jännää kyllä Vesimaassa on yleensä lumiset talvet, vaikka Vesimaa on käsittääkseni Hollannin alueella ja se on paljon etelämpänä kuin Etelä-Suomi. Vähän yllättäen Alfredin ensiesitys tapahtui samoihin aikoihin Muumien kanssa, eli 90-luvun alussa. Se on myös täällä uusittu muutamaan otteeseen ja onneksi se on julkaistu DVD:lle se Ylen duppi. Tähän loppuun mä voisin myös toistaa, että ennen kuin mä löysin tämän sarjan, tai siis ennen kuin mä uudelleen löysin tämän sarjan netistä, niin mä olin lapsuudesta muistanut semmosen ankkasarjan, jossa on muumitehosteita. Siis oli semmonen hyvin hatara muisti, että joku sen tyyppinen sarja oli olemassa, mistä mä olin nähnyt VHS-vilauksia pienenä. Ja sitten netti teki vihdoin mahdolliseksi huomata, että ahaa, se oli tämä tässä. Ja mä myös uskallan väittää, että Alfredia ei tunnettaisi läheskään niin hyvin nytten, ellei sitä olisi ensin laittomasti levitelty YouTubessa. Eli tää on vähän niinku niitä sen tyyppisiä sarjoja, jotka ilman nettiä olisivat kadonneita helmiä. Koska oikeudet! Ja näihin lukeutuu myös Nicke Knatterton, joka muuten on mun seuraavan animaatiosarjakatsauksen aihe. Joten eipä tässä sitten muuta kuin, että näkemisiin, kuulemisiin ja animoimisiin. Ja johtopäätöksiä.